Ai että onpa tänään ja maanantaina hieno päivä nimittäin. Are you listening? Damn. Ruotsi on vihdoin liittynyt NATOon ja voi sitä Kremlin, Putinin, Lavrovin, Peskovin ja muiden psikiaisten tuskaa. En viittinyt ääneen sanoa mitä tätä ne on, mutta onhan tämä kyllä niin mahtava juttu, että ei mitään rajaa. Ai niin, pikku lisäys vielä. Muistakaa katsoa loppupuolelle, siellä on näiden muiden mun höpinöiden jälkeen, niin siitä Ruotsin liittymisestä NATOon. Alexander Stubb kertoo oman näkemyksensä, sitten kaksi kirjeenvaihtajaa Ruotsista ja USAsta kertoo myöskin omat näkemyksensä ja mitä kaikkea tämä tulee merkitsemään Ruotsille ja Natolle ja Suomelle kaiken kaikkiaan. Nyt on Itämeri lähestulkoon Natomeri, eli se Kaliningrad, jonka Neuvostoliitto vei Saksalta aikoinaan, Königstedt vai mikä se nyt mahtoi ollakaan, niin se pitäisi saada takaisin vielä Naton piiriin, eli kaikki venäläiset sieltä ulos, niin homma alkaisi sujua paremmin, mutta voi, voi, kun on kiva homma. Nyt on harjoitukset, Naton harjoitukset tuolla Norjassa, Pohjois-Norjassa, ja siellä on valtavasti suomalaisiakin joukkoja, myöskin ruotsalaisia joukkoja, ja kyllä pelihousut repee tuolla naapuri Venäjällä, entisellä naapurilla. Se ei ole mikään oikea naapuri kuitenkaan, vaikka siellä muutamat ihmiset on järkeviä, niin Putin ja putinistit ja yli puolet kansasta on täysin pöljiä, umpipöljiä, ne ei tiedä mistään mitään. Ja nyt Kreml aloittaa pelottelun siitä, että kun NATO on taas laajentunut jälleen kerran, niin heidän pitää ryhtyä kaiken maailman toimenpiteisiin, joka on aivan turhaa. Ja taas ruvetaan pelottelemaan ydinaseilla ja vaikka millä. Ja joukkojen sijoittamista Suomen rajalle taas lisää. Joukkoja, joita ei ole. Koneita, laitteita, joita ei kohta enää yhtään ole, niin niitäkin sijoitetaan Suomen rajalle. Ja varmaan valvontakoneita, ai niin, mutta kun niistä suurin osa on tiputettu jo alas. Jee, hyvä Suomi. Hyvä Ruotsi ja oikein hyvä NATO. Ja tässä saman tien menee kaikille rusisteille ja vastaaville terveisiä. Niin ja suomettuneille, umpisuomettuneita löytyy paljon. Ja pistäkää vaan kanavaa tilaukseen ja pistäkää kanavaa ei-tilaukseen sitten nämä rusistit ja suomettuneet, jotka luulette, että oikeasti Putin on hyvällä asialla. Kiitoksia, että olette jaksanut tähän asti katsoa ja laitan joitakin tuohon oheen joitakin karttoja ja muuta vastaavaa tuohon ja pistäkää kommenttia myöskin siitä, että mitä te oikeasti mietitte Naton asemasta ja vaikuttaako se Suomeen miten. Niin ja ai niin, vielä tähän piti sanoa, että mitä tykkäätte siitä, että tänne tulisi yksi esikunta, maajoukkojen esikunta, maavoimien esikunta tänne Suomeen. Mä olen sitä mieltä, että aivan loistava juttu. Naton pisteitä, tukikohtia tietyllä tavalla tulee tänne jo monta kappaletta, eli niille on katsottu jo paikat tuolta. Sitten rakennetaanko jotain lisää, niin se on sitten toinen juttu, ehkä ei. Ja hyvä olisi saada yksi koulutuskeskus myöskin tänne Suomeen, Naton koulutuskeskus siis. Jees, lähdetäänpä tällä viikonlopun viettoon. Kiva juttu. Moi. Onko se mahdollista, että Venäjä voisi näille alueille hyökätä? Ruotsin puolustusvoimien kommentteja Mikael Pydén siitä minulle haastattelussa suoraan tammikuussa varoitti, että hänen mukaansa se voisi mahdollista olla. No, kaksi huomiota. Tämä ensimmäinen on se, että tämä on ensimmäinen kerta, kun Suomi nyt harjoittelee artikla 5 alla Natossa. Ja meillä on siinä mielessä historiallinen tilanne, että meillä on suurin koskaan kansainvälinen harjoitus, jossa meillä on 4100 suomalaista sotilasta, suurin osa myös reservejä. Sanomattakin on selvää, että tämän tyyppisillä kakkoshuomio
tämän tyyppisen laajemmilla harjoituksilla, jossa kokonaisuudessa on mukana siis noin 38 000 sotilasta ja ne ovat pitkäkestoisia, niin silloin lähetetään viesti. Ja se viesti on tietysti pelote siitä, että meitä vastaan ei kannata hyökätä. Ja totta kai osa tätä harjoitusta on myös se, että valmistellaan sitä, että Venäjä voisi hyökätä, mutta jälleen kerran pelotteena tämä toimii myös harjoitus. Ruotsi on nyt Naton 32. jäsenmaa. Ruotsin jäsenyys puolustusliitossa sai lopullisen sineettinsä, kun liittymisasiakirja toimitettiin pari tuntia sitten Yhdysvaltain ulkoministeriöön Washingtonissa. Ruotsin pääministeri Ulf Kristersson ja ulkoministeri Tobias Billström heivät asiakirjan Yhdysvaltain ulkoministeri Anthony Blinkenille. Blinken muistutti, että Ruotsin NATO-tie alkoi Venäjän vihamielisestä toiminnasta. Our alliance is now, as I said, both larger and stronger than it's ever been. And we see again and again and again that everything Putin sought to prevent, he's actually precipitated by his actions, by his aggression. And there's no clearer example of that than Sweden becoming a member of this alliance. Membership means that we are coming home to the Alliance for Peace and coming home to the Alliance for Freedom, to which many democracies already belong. Also home to our neighbors' security cooperation, home to the circle of countries where we for generations have belonged. We will defend freedom together with the countries closest to us, both in terms of geography, culture and values. Kyllä tämä on meille myös suomalaisille suuri päivä, että Ruotsista vihdoin tuli NATO-jäsen. Ja siinäkin mielessä täytyy sanoa, että tuntui aika hyvältä saada yhdessä Jonas Gahr Stören kanssa soittaa Ulf Kristerssonille tuonne Washingtonin aamuun ja onnitella häntä tästä kehityksestä. Ja seuraavan kerran voidaan sitten varmaan kolmistaan olla tämän tyyppisissä harjoituksissa. Presidentti Stubb kertoi myös, että Suomi tukee Naton seuraavaksi pääsihteeriksi Hollannin pääministeri Mark Rutteä ja tavoittelee Suomeen Naton alaesikuntaa, joka todennäköisesti olisi maavoimien alaesikunta. Sitten yhteys kirjeenvaihtajimme täällä Pohjolassa ja Yhdysvalloissa. Pirjo Auvinen, olet parhaillaan Pohjois-Norjassa, missä on meneillään Naton suuri sotaharjoitus, mutta mitä tämä päivä merkitsee Ruotsille? Kyllä sen pystyi tällä Stubbin vierailulla täällä Jäämeren rannalla Altassakin aistimaan, että tämä on Ruotsille todella historiallinen päivä. Tänään Ruotsi on vaihtanut yli 200 vuotta jatkuneen rauhan ja liittoutumattomuuden sotilasliiton jäsenyyteen. Se on todella iso asia. Ruotsalaisista enemmistö mielipidemittausten mukaan on Naton kannalla, mutta luvut eivät ole yhtä komeita kuin Suomessa. Ja kun pääministeri Ulf Kristersson piti tuossa aivan hetki sitten puheen kansakunnalle, hän kiittelikin Suomea vuolaasti vetoavusta. Hän kiitti pääministeri Sanna Marinia, Petteri Orpoa, erityisesti presidentti Niinistöä ja nyt presidentti Stubbia. Suomen rooli tässä Ruotsin matkassa NATO-jäsenyyteen on ollut aivan ratkaiseva. Iida Tikka, Washingtonissa Suomi ja Ruotsi ovat siis NATO-jäseniä. Mitä se tarkoittaa Yhdysvalloille ja presidentti Bidenille? Yhdysvalloille tämä totta kai tarkoittaa sitä, että NATO on nyt entistä vahvempi. Ruotsin myöntä vahvistutaan muun muassa sillä tavalla, että Itämeren sukellusvenen laivasto laajenee ja lisäksi totta kai tämä Pohjoismaiden dynaaminen NATO-yhteistyö pääsee alkamaan kunnolla. Ruotsi on käyttänyt tämän hakemusajan jo siihen, että järjestelmiä on integroitu, eli Ruotsi pääsee aika vauhdilla alkuun tässä NATO-liittolaisuudessaan. Bidenille tämä on totta kai tietynlainen sulka hattuun. Biden on jälleen kerran näyttänyt sen, miten hän on pystynyt pitämään yhtenäisenä tämän länsiliittouman ja laajentamaan myös NATOa. Ja Yhdysvalloille tämä jälleen kerran näyttää sen, että miten haluttava ulko- ja turvallisuuspoliittinen kumppani Yhdysvallat edelleenkin on. Ja Pirjo, miten valmis Ruotsi on NATOn jäseneksi? No henkisesti Ruotsi ei ole vielä kovin valmis Naton jäseneksi ja sen Ulf Kristerssonkin tuossa puheessaan mainitsi ja hän lohdutti niitä, jotka eivät ole Naton jäsenyyden kannalla olleet, että rauhantyötä ja aseiden riisuntaa sitä voi harrastaa myös Naton sisällä. Hän Kristersson muistutti myös siitä, että paljon puhutaan artikla 5:sta eli tuosta suojasta, mutta on myös olemassa artikla 3, joka velvoittaa jäsenmaat
pitämään yllä tuon tarvittavan niin kuin kansallisen puolustuksen. Ja siinä Ruotsilla on vielä paljon tekemistä, vaikka tuosta kaikkein alasajetuimmasta asemasta onkin jo lähdetty armeijaa kasvattamaan. Iida, nyt NATO laajeni ja on yhtenäinen, mutta vieläkö on huolta tai jopa pelkoa siitä, miten puolustusliitolle käy, jos Donald Trump voittaa presidentinvaalit syksyllä? Yhdysvaltain kongressi vei viime vuonna läpi tällaisen lain, joka estää presidenttiä eroamasta Natosta ilman kongressin senaatin hyväksyntää, joten tämä tietysti vähän höllentää näitä pelkoja, mutta totta kai Trumpin puheesta on käynyt selväksi se, että hän suhtautuu totuttua linjaa kriittisemmin Natoon ja on myös ilmaissut sen, että ei välttämättä olisi niin valmis puolustamaan NATO-maita kuin on totuttu olettamaan. Tämä on asia, jonka varmastikin istuva presidentti Joe Biden tulee tänään nostamaan linjapuheessaan esiin, kun tämä vaalitaistelu täällä kiihtyy. Biden on kutsunut tänne linjapuheeseen kunniavieraaksi myös Ruotsin pääministeri Ulf Kristerssonin, joten tästä tulee tämä selkeä vastakkainasettelu näiden kahden ehdokkaan ulkopoliittisissa linjauksissa. Kiitokset Washingtoniin ja Altaan. Are you listening? Damn.